No niin, huomenta, kello on 15.09 on nyt ja tässä aloitin justin ootto-ongelaton tuohon ja tästä alueelta on nyt just tässä, tämä on tämmöistä penkanrajana mennä tässä, niin tieltä ne on just eniten on saanut lohia kisoissakin saavat tästä. Ja tuohon minä tein sitten tuonne reijä, niin tuolta ruvetaan sitten pilikkimään. Kyllä. Haastavata on, täytyy myöntää. Pakkastakin on semmonen 15 astetta ja mulla on hanskossa tämmöset käden lämmittimet, tämmöset puskat, nämä lämpimät, niin pysyy kädet lämpimänä. Onko tässä tullut oltua pari tuntia nyt ja pari tuntia ja mulla on 4 tunnin lupa. Ollaan vielä tässä pari tuntia ja katsellaan, että saa. Joo. Ei mitään vieläkään. Näytä sitten, että tyhjä reissu olisi tulossa tuossa. Mutta ilma on nätti, että ei siinä mitään. Mukavata ajanviihettähän vietettähän tämä on. Aurinko sillä paistaa, vaikka pakkanen on. Ja tuolla takanahan se käteeni osoittamassa suunnassa, niin näkyy Olvin tehas. Siellä sitä olvia valmistetaan. Vaikka eipä tuota ole tullut pitkä aika. No itse asiassa sitähän tullaan 1,5 vuotta, kun on tullut mitään. Ei ole edes saana olusia tullut juotua, mutta mitäpä tuota suotta, kun eipä sitä tarvitse. Eiköhän ne ajat on vietelty jo. Rilluteluajat elämästä ja juoksemiset, että keskitytään muihin juttuihin nytten. Tuossahan on sitten hotellilaiva. Hotellilaipalanko, että siinä on hotelli. Sinne voi mennä asumaan, jos haluaa. Vuokrata huoneita ilmeisesti. Viime kesänähän se taisi tämä laiva tulla tähän. Tämä on tätä Iisalmen satamaa. Tässä pitäisi olla niinku, nyt jos laskoo, niin tuollekin on muuten pilikki, että ei jos on näitä nekkään mitään, että se on niin heikolla purulla tosiaan ollut, että niin kaikki ihan tässä pitäisi olla semmonen 500 kiloa jääalla lohta. Kun laskoo ne kaikki eräät, mitä ne on nyt laittanut tähän ja eikä siltä ole kummosia suotu ylös, niin ainakin 500 kiloa, 400-500 kiloa pitäisi olla lohta jääalla. Ja mutta haastetta riittää. Mielenkiinnolla katsomme sitten, että milloinka saadaan se eka lohi tästä vai eikö saada koko talloina. Sattumista tuota aikaa vähän, joo. Sitten kävi semmonen nyt tuuri, huono tuuri kaiken lisäksi sen, että en muistanut diipperiä ladata. Radalta niin putin reikkä, niin tyhjä on ollut perkele akku. Sitähän on kyselty sitä diipperin akun kestoa, niin se kestää ihan hyvin. Lattoo täätteen, niin kyllä se reissun kestää ja itekään en kyllä koko aikaa, sitä kannata koko aikaa sillä avannossa pitää, että kahtoo aina, minä aina katson, että onko kaloja ja nypyyttelen ja näin nikkästi, että mutta kyllä se kestää paljon paremmin vissiin kuin ne ensimmäiset versiot, mitä on joskus tullut, niin niissä on heikampi ollut, mutta onhan se talvella muuten kaikissa vehkeissä, niin syöpä se akkua enemmän kylmällä. Katsotaanpas GoProsta muuten tästä, minäpäs katson tuosta. 73% on jäljellä. Mutta ihan hyvin on tässäkin kestänyt akku, mutta eipä tässä nyt hirveästi ole tullut kuvailtu. Kuitenkin tässä kylmässähän tämä koko ajan rinnassa on kiinni mulla. Mutta nää, ei tässä tämän kummasempi, että jos ei nyt kalaa tule, niin tästä varmaan sitten koostuu tämä päivän video.